Maailmanloppu ei sitten tullutkaan. Vielä. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Täällä me neljä taas ollaan kokoonnut yhteen ja katsotaan, että mitä Titanien salkkuihin kuuluu ja mitä markkinoille ylipäätään kuuluu. Lepikkö edelleen johtaa tänä vuonna noin 23% plussalla, Marttinilla ihan hintsun verran pakkasella ja Oksaharjulla noin 14% pakkasella. Haluatko Lepikkö ensin kommentoida omaa salkkua, että mitä siellä oikein tapahtunut viime aikoina? Joo, no kuukausi sitten kun kuvailtiin viimeksi, niin sanoin, että on vähän pettynyt tuohon omaan tekemiseen, että kesän aikana salkku meni oikeastaan ihan flatlinena ja sanoin, että pitää syksyllä koittaa ottaa parempia treidejä, niin otettiinkin nyt viimeisen kuukauden aikana ihan useampia ja hyviä treidejä on tullutkin, eli siellä on välillä shortattu markkinaa, välillä shortattu Teslaa, oltu longina markkinaa, ostettu nyt tästä korjausliikkeestä noita teknologiaosakkeita ja oikeastaan treidit on osunut aika hyvin siinä mielessä, että yli 10% on tullut nyt tuottoa tässä viimeisen kuukauden aikana ja nyt ollaan sitten saavutettu toi vuosituottotavoite, minkä mä asetin tälle Titanisalkulle, eli toi 20%, niin siinä mielessä näyttää ihan hyvältä taas. No mites sitten Martin, sä olit plussan puolella muistaakseni vielä viime kerralla jonkun verran, mutta nyt sitten valitettavasti on valahtanut tonne, että onko se tämän korjausliikkeen syytä vai mistä johtuu? No se on kyllä sillä tavalla, että osakekurssit heiluu. Ja välillä ne menee ylös ja välillä ne tulee alas ja pitkässä juoksussa hyvä seisoo. Ei mulla oikeastaan mitään muuta kommentoitavaa tuohon. Se on hyvä vastaus. Mites sitten Oksaharju, sä oot ainakin mikkis kadottanut taas, niin mites toi sun salkku? Mites sille kuuluu? Joo, salkusta mä oon kadottanut ulkomaiset osakkeet, eli mä oon mennyt kotimaisen pörssilistan mukana kohti rotkon pohjaa tuossa alkuvuoden aikana ja se ei ole palautunut nyt koronan elpymisen myötä. Helsingin pörssi ja ylipäätään niin kuin länsimainen globaali osakemarkkina niin on toipunut lähes 50% sieltä maaliskuun pohjalukemista, teknologiaosakkeet jopa enemmän. Mulla on perinteistä kaupan alaa, perinteistä pankkia ja vakuutusta, tämän tyyppistä. Niin nämä ei ole nyt ollut siinä ikään kuin kuumimmassa sektorihypessä tai rotaatiossa mukana, eli on jäänyt vähän niin kuin enoveneestä tai sitten resiinan kyytiin, jos junavertauksia käyttää, niin sanotaan, että tämmöinen klassisen arvosijoittamisen aika ei todellakaan ole ollut nyt, mutta sitten saa nähdä, mitä syksy tuo tullessaan. Nythän korona tekee jälleen uutta paluuta ja Yhdysvalloissa presidentinvaali debatti käy kuumana ja jopa puhutaan, tapahtuuko vallanvaihto suotuisasti, niin erilaiset niin kuin käänteet markkinoilla ja poliittisessa keskustelussa voi johtaa siihen, että perinteiset arvo-osakkeet palaisivat muotiin ja kaikista hypetetyimmät osakkeet sitten jäisivät sivuun, mutta sanotaan, että mulla on täysin väärä sektori ollut tällä hetkellä salkussa. No sitten jos mennään agendalla eteenpäin, niin tämä syyskuun 17. Sehän tuli nyt, ja sä Martin povasit, että sinne tulee jonkinnäköistä krässiä. Mehän nähtiin itse asiassa korjausliikettä nyt tässä syyskuun aikana ainakin tuolla jenkkipuolella, mutta semmoista suurempaa, isompaa laskua ei nyt sitten tullut, että oliko tämä tuhnu vai tuleeko se sitten vasta myöhemmin? No se tulee tietenkin vasta myöhemmin, että tosiaan onhan tässä syksyä vielä jäljellä ja tosiaan uusille kuulijoille, niin tämähän on nyt ollut sellainen niin kuin leikkimielinen arvaus, että mä löin taulun, että 17.9. ja kello 21.37 Suomen aikaa ja ei se niin kuin huono arvaus ollut sikäli, tai mulla oli hyvä onnea sikäli, että markkinat vähän niin kuin siinä jäi miettimään, että mikä tämä homman nimi on ja miettii vissiin edelleen. Mutta ei siinä mitään sellaista kyseistä romahdusta ollut. Mutta tässä niin kuin ehkä taustalla on kuitenkin se, että jo ennen tätä koronakriisiä, niin tosiaan oli osakemarkkinat äärimmäisen kalliita, ja sitten tuli koronakriisi, ja ei ainakaan parantanut tilannetta,
Ja totta kai erinäisten niin kuin elvytyspakettien ja muiden siivittämänä niin osakemarkkinoilla on voinut nähdä ja ymmärtää, niin kuin, että se, et ehkä sen avulla nyt sitten on porskuttanut ylös, mutta että koko ajan on taustalla länsimaissa nyt äärimmäinen ongelma. Ja se on niin kuin yltiölikviditeetti ja se näkyy oikeastaan inflaationa vain osakemarkkinoilla. Eli kun keskuspankit on yrittänyt saada inflaatiota käyntiin reaalitaloudessa sillä tavalla, että niillä olisi niin kuin ohjaamisvauhtia keskuspankilla sillä tavalla, että korkoja säätämällä pystyisi vähän kasvattaa ja jarruttaa taloutta, niin se koko se panos on valonut osakemarkkinoille ja siellä sitä inflaatiota nyt sitten on. Ja valitettavasti henkilökohtaisesti olen ihan vilpittömän huolestunut niin kuin länsimaisen talouden tulevaisuudesta. Ei mennä siihen sen enempää tässä yhteydessä, mutta jossain vaiheessa tämä himmeli tulee räjähtämään silmille ja se olisi toivottavaa, että se olisi ennemmin kuin myöhemmin. Eli tässä keskuspankkien ansiosta niin poliitikot on voinut jättää rakenteelliset muutokset tekemättä ja nyt ne on niin kuin ikään kuin tämän tekemisensä panttivankeina. Eli keskuspankkien on jatkettava tätä touhua, tekoengitystä, potilaan letkussa pitämistä, koska muuten. Nähtäväksi jää, että miten tämä tilanne tästä sitten purkautuu ja milloin. Et siis tosiaan, niin tässä on nyt syksyä jäljellä, mutta siis ihan niin kuin voi sanoa, että tässähän voi mennä, onhan aikaisemminkin historiassa nähty, että kuplia syntyy niin kuin vuosien mittaan vielä, että vaikka tässä on jo kupla syntynyt, niin se voi jatkuu vielä niin kuin vuosiakin ennen kuin se niin kuin posahtaa, mutta jossain vaiheessa posahtaa ja sehän on ihan takuuvarma tieto, koska niin osakemarkkinoilla aina käy. Et siinä mielessä se ei ole mikään suuren viisauden ennustus, mutta varsinkin nyt tässä tilanteessa, niin tässä pahoin pelkään, että ollaan rakentamassa sellaista kuplaa, että ei ihmiskunta ole nähnytkään. Ja siinä mielessä hyvä tilanne sulla kumminkin, kun tämä sun sijoitustyyli on tällainen lepposa, että annetaan mennä vaan, niin ei tarvitse tavallaan hötkyillä sitten, vaikka markkinoilla tapahtuisikin, mitä nyt tapahtuukaan. No se on juuri näin, että tyylejä on monta, niin kuin tässäkin porukassa, ja itse mulle sopii tällainen lepposa tyyli, että mä niin kuin voin sitten päivät pitkään miettiä jotain toivottavasti mielenkiintoisempaa kuin osakekurssien heilahteluita, ja tilastojen valossa, niin oikeaan osakeryhmään sijoittavaan, niin saa kyllä ihan niin kuin hyviä tuottoja tälläkin tavalla aikaiseksi ja vetoapua siihen oman elämänkaarensa rahoittamiseen. Ja tämä on niin kuin se mun niin kuin lähestymistapa tähän säästämiseen. Eli niin kuin se, että säästää ja että on kustannustehokas ja että on niin kuin osakkeet ja pitkäjänteisyys. Ja pitkäjänteisyys mun maailmassa on siis kymmeniä vuosia. No mites sit Oksaharju, pelkäät säkin jonkinnäköistä krässiä tässä, kun mä olin lukevinani niin tuolta otsikoista, että sä oot tyhjentänyt sun osakesalkun tyystin. Toki sulla on täällä Titaneessa vielä tää salkku käynnissä, niin mistä tässä oikein on kyse? Joo, mä en ihan tyystin ole tyhjentänyt salkkua, että on siellä edelleen tavaraa, mutta mä oon parin viime vuoden aikana jo säännönmukaisesti keventänyt osakkeita ja oikeastaan tämä tausta vähän Martininkin kommenttiin liittyen ja keskuspankkien rooliin, niin tämä poikkeuksellinen elvytys ja rahapolitiikka juontaa juurensa jo yli 10 vuoden taakse globaaliin finanssikriisiin 2008-2009. Ja läpi koko 2010-luvun mä muistan, että jos ei kuukausittain, niin kvartaaleittain markkinoilla on hermoiltu sitä, että miten pörssille käy, kun korot nousevat. No ne ei ole nyt noussut kohta 10 vuoteen, ja nyt puhutaan, että onko 2020-lukukin matalien korkojen aikaa, mikä se tukisi osakemarkkinoita. Jos mietitään aikaa ennen finanssikriisiä, eli 2006-2007, jopa osittain 2008, niin meillä oli korkotaso, joka oli 3-5% välillä suunnilleen. Niin mä näen, että sen tyyppisessä maailmassa, missä on oikeasti korkotaso ja oikeasti talouskasvua, niin osakkeiden tuotto-odotus on indeksitasolla 10%, koska osakkeet on korkoja
suuremman riskin kohde, ja jos korko tuottaa lähes 5%, niin osakkeet hinnoitellaan 10% tuotto-odotuksella. No me ollaan nyt oltu pitkään nollakorkojen maailmassa, ja sitten toisaalta inflaatiohuomioiden negatiivisten niin kuin reaalikorkojen maailmassa, niin mä näen, että osakkeilla ja koroilla on edelleen selvä tuottoero, koska osakkeessa on enemmän riskiä, mutta se osakkeiden tuotto-odotus ei ole indeksitasolla 10%, vaan se on lähempänä 5%. Jos katsotaan vaikka Schillerin PE-lukua, eli laskemalla yhteen kaikkien Helsingin pörssiyhtiöiden 10-vuotiset keskitulokset inflaatiolla oikaistuna, ja vertaamalla tämän päivän indeksin niin kuin pistelukuun ja kurssitasoon, niin Helsingin pörssi tarjoaa 3,5% tulostuoton. Eli tulitikkuaskin kanteen, jos piirtää olettaman, että pörssiyhtiöt tekisivät 2020-luvulla saman tuloksen kuin 2010-luvulla keskimäärin, niin 3,5% tuotto-odotus on indeksin tasolla. Tämä ei ole niin kuin ennuste eikä lupaus siitä, miten tulee käymään, mutta tämä on tietynlainen lähtökohta, jonka kautta voi peilata sitä, paljonko osakkeet suurena joukkona tuottaa. Jenkeissä ollaan vielä korkeammalla tasolla. Ja okei, tähän vertailuun nähden osakkeet on ylivoimaisesti paras omaisuusluokka, jossa pitää rahojaan. Mutta sitten kun mä itse toisaalta olen sijoittajana elänyt läpi eurokriisiin ja finanssikriisiin ja 15 vuotta markkinoilla, kohta 20 vuotta, niin mä oon nähnyt myös hetkiä, jolloin osakkeet tarjoaa parempia pitkän aikavälin tuotto-odotuksia. Niin mä oon nyt keventänyt itse, mä en ole kokonaan lähtenyt pois, ja se voi olla nopeakin hetki, kun mä palaan osakemarkkinoille, mutta mun mielestä nyt ei ole niin kuin mikään ylipainon aika osakemarkkinoilla, vaan pikemminkin se, että seurata tilannetta ja tähän niin kuin komppaan Marttinia siinä mielessä, että ei tämä keskuspankkien rooli, niin ei tämä terveeltä tunnu. No miten sitten Lepikkö, sä oot ollut varmaan positiivisin tässä porukassa markkinan kehityksen suhteen, ootko sä edelleen härkäpuolella niin kuin kurssien puolesta? Joo, no jos tosiaan katsoo historiaa ja katsoo tilastoja, niin tällaisilla nykyarvostustasoilla ne tulevaisuuden tuotto-odotukset on erittäin heikkoja. Et nyt tosiaan ollaan siellä arvostuskertoimien ihan yläpäässä ja itse asiassa tuossa kun tilastoja tarkastelee tarkemmin, niin tämmöisiltä arvostustasoilta on yleensä päästy vain noin nollatuottoon seuraavan 10 vuoden periodin tarkastelujaksolla, mikä on tosi heikko tuotto tämmöisessä riskisessä omaisuusluokassa. Tämä ei tietenkään kerro sitä, että mikä tulee olemaan tulevaisuus, ja tässä voidaan tosiaan, niin kuin Martin sanoi, niin jatkaa tällaisen kuplan kasvattamista sitä kautta, että arvostustasot entisestään nousee jopa uusiin huippuihin, minkälaisia ei koskaan aikaisemmin ole nähty. Että tässä on paljon liikkuvia osia tällä hetkellä maailmalla, taloudessa, keskuspankkien rooli sekä sitten valtioiden rooli elvytyksessä tässä koronakriisissä. Et mielenkiintoista nähdä, että miten osakemarkkina nyt tämän ikään kuin koronan ensireaktion, eli laskun jälkeen ja nyt tämän jälkireaktion jälkeen, niin tulevaisuudessa tässä seuraavien kuukausien ja vuoden aikana tulee reagoimaan tähän koronaan ja ylipäätänsä tähän taloustilanteeseen sekä siihen likviditeettiin, mitä edelleenkin keskuspankit pumppaa vahvasti tuonne markkinalle. Mun näkemys on suhteellisen positiivinen, ainakin tällä hetkellä mä en näe mitään suurempia riskimerkkejä ilmassa sen suhteen, että nähtäisiin uudestaan mitään niin kuin nopeita romahdusta tuolla markkinalla. Luulen, että tänä vuonna voidaan hyvinkin nousta vielä uusiin huippuihin. Ensi vuonnakin tuotot voi osakemarkkinalla olla aika kovia, mutta jossain vaiheessa tosiaan varmasti nähdään jonkunlaista palautumista siellä arvostuskertoimien kohdalla. Että vaikea sanoa, että milloin se koittaa. Et en lähde sitä niin kuin yrittämään edes sen veikkaamista, että pyrin lyhyellä aikavälillä vaan pysymään oikealla puolella markkinaan menisten ylös tai alas. Nyt täytyy sanoa, että jos tämä trio tässä on niin kuin tätä mieltä ja Lepikkökin on sitä mieltä, että tämä ei ole niin kuin välttämättä auringon paistetta tämä homma, niin mun kokemuksen mukaan niin yleensä jos tämä niin kuin meidän porukka tässä edustaa jonkunnäköistä poikkileikkausta markkinasta, niin se tarkoittaa sitä, että tämän syksyn aikana voidaan vielä nähdä se romahdus, koska tyypillisesti siinä vaiheessa, kun markkinoilla yleisesti aletaan puhua, eli sellaisetkin tahot, jotka keskenään on ollut eri mieltä aikaisemmin, niin aletaan puhua siitä, että tässä on kyllä niin kuin korjauksen paikka jollain aikavälillä, niin yleensä se sitten yllättää aika nopeasti, että
Että siinä mielessä tämä syksyinen ennustus ei ole välttämättä vielä niin kuin ihan kuopattu. Niin mun mielestä se on olennaista ymmärtää, että osakemarkkinalla lyhyen aikavälin tuotto-odotus voi olla täysin erilainen kuin pitkän aikavälin tuotto-odotus. Ja tästä kun puhutaan pitkästä aikavälistä vuosista, jopa kymmenistä vuosista, niin olettamana on se, että osaketuotto pohjautuu yritysten tuloksellisuuteen ja tulosten asteittaiseen kasvamiseen. Se tuotto tulee sitten tuloskasvun kautta ja kasvavien osinkojen kautta. Kun taas lyhyellä aikavälillä me ollaan todella paljon markkinapsykologian, keskuspankkipolitiikan, matalien korkojen, valtion elvytysten, geopolitiikan ja monien muiden tekijöiden armoilla. Eli markkina voi mennä lyhyessä juoksussa oikeastaan ihan mihin hyvänsä, mutta kun katsotaan todella pitkää aikaväliä suhdanteiden ja eri kriisien yli, niin kyllä se osaketuotto pohjautuu niihin fundamentteihin, mitä se yhtiö itsessään pystyy omistajalle maksamaan. Ja mä itse tykkään katsoa sitä, koska sen pystyy mallintamaan. Sen sijaan lyhyen ajan kaupankäynti, niin se ei niin kuin Excelillä ratkea, vaan siinä pitää olla lepikkömäisiä taitoja sitten tulkita muitakin signaaleja kuin yritysten tilinpäätöksiä. Mehän täällä yleensä puhutaan just siitä, että markkina menee joko ylös tai alas, mutta sehän voi totta kai mennä myös sivuttain. Että sitten jos tätä Oksaharjun äskeistä kommenttia sivuutan, niin tässähän voi myös käydä niin, että nyt mennään semmoiseen sivuttaisliikkeeseen ja odotellaan, että yhtiöiden tulokset ottaa kiinni nämä arvostus- tai hinnat, jolloin sitten arvostuskertoimet laskee sitä myöten. Että sehän on myös yksi vaihtoehto, että ei nähdäkään mitään sen kummempaa krässiä, mutta ei toisaalta noustakaan, että sahataan edes takaisin, mitä sitten Lepikkö tuossa aiemmin mainitsi just siitä, että ei välttämättä hirveän kovia tuottoja pitkällä aikavälillä tuu edes. Että saattaa olla nollan tuntumassa, että kun mennään ylös alasin, niin lopputulema on kumminkin se, että A-piste ja B-piste onkin samalla tasolla. Kyllä, se on täysin mahdollista. Että riippuu totta kai, että tässä niin kuin pitäisi lyödä tauluun ensin, että millä aikajaksolla, mistä aikajaksosta nyt puhutaan, mutta että kyllä on täysin mahdollista. Toisaalta niin kuin markkinoilla on siis tietoisuus siitä, että asiat on oikeasti niin kuin reaalitaloudessa aika huonosti, eikä ne niin kuin miksikään ihan heti muutu. Ja ehkä se suurin ongelma länsimaissa on nyt, että me eletään keskusjohtoista taloutta. Meillä on suunnitelmatalous päällä johtuen siitä, että EKP, Fedit ja muut keskuspankit niin kuin, käytännössä tällä hetkellä ohjaa markkinoita tällaisen niin kuin yltiösuurten toimenpiteiden avulla, mutta sen lisäksi varsinkin myöskin nämä koronatukipaketit, jotka mä en siis kritisoi niitä välttämättä, mutta olkoonkin, että ne on tylpäkärkisiä ja instrumentteja ja keinoja niin kuin, yrittää vähentää koronasta syntyviä haittoja, niin ne on myöskin niiden niin kuin hakeutuminen oikeisiin kohteisiin, näiden rahojen hakeutuminen oikeisiin kohteisiin, niin se on hyvin epätodennäköistä, että se onnistuu ainakaan missään suuressa määrin. Ja siinä mielessä, mihin tämä johtaa, siis tämä suuri ongelma, niin on se, että tuottavuus taloudessa laskee. Eli tosiaan se, että kun pitäisi saada enemmän aikaiseksi vähemmällä, niin nyt käykö sitten sillä tavalla, että me saadaan vähemmän aikaiseksi enemmällä. Tällä on niin kuin kauaskantoiset niin kuin vaikutukset sikäli, että tuottavuuden kasvu on kaiken talouskasvun niin kuin ydintä. Ja niin kauan kun emme saa investointeja aikaiseksi uuteen teknologiaan, uuteen tuotantotapoihin, uusiin keinoihin tehdä asioita vielä fiksummin, niin tämä länsitalous menee niin kuin Japanin polkua. Eli tässä on niin kuin parhaimmassa tapauksessa länsitaloudet menee Japanin polkua, eli tosiaan 10-20 vuotta niin kuin sivuluisua eikä mitään tapahdu. Tai itse asiassa kaikista parhaimmassa tapauksessa me saataisiin tämä kupla puhkaistua ja saataisiin poliitikot valjastettua ja pakotettua tekemään kovia rakenteellisia muutoksia ja saataisiin pöytä siivottua zombiyrityksistä niin, että markkinoille syntyisi imua uusille tuottavimmille yrityksille, mutta myöskin uusille investoinneille, uudelle tekemiselle. Tähän voisi oikeastaan lisätä Martin ja
täydentäen, että Suomen taloushan on tänä vuonna BKT:llä mitattuna mitä ilmeisimmin matalammalla tasolla kuin vuonna 2008, eli me ollaan 12 vuotta BKT:llä tavallaan paikasta A paikkaan B, niin supistuttu. Samaan aikaan valtio on velkaantunut kymmenillä miljardeilla euroilla, nollakorot tai jopa miinuskorotkaan ei ole auttanut, ja väestö ikääntyy ja tuottavuus laskee ja investoinnit pienenee, niin kyllähän tämä ongelma on jo suomalaisten housuissa. Se on, ja tota, tässä niin kuin osa syy on siis Nokian tuho periaatteessa, vaikka se nyt on vielä tallessa, mutta siis niin kuin se Nokian menestystarinan niin kuin pysähtyminen seinään, ja josta sitten on sinänsä seurannut se, että tätähän on tutkittu paljon, että miten tällaisissa tämän tapaisissa Nokiahan oli periaatteessa osa, niin kuin merkittävä osa Suomen taloutta, että kun tulee tällaisia kriisejä, niin miten talous uusiutuu. Ja siinä on paljon puhuttu siitä, että siinä kestää noin 10 vuotta, kun kovat tekijät juurtuu jonnekin muualle ja alkaa kehittämään jotain uutta asiaa, ja ennen kuin sitten niin kuin se merkittävästi pääsee taas pinnalle, niin siinäkin menee sen 10-12 vuotta. Ja kuuleman mukaan, niin me ollaan ihan hyvässä aikataulussa, mutta se, että niin kun, onko täällä niin kun merkittävää merkitystä, niin jää nähtäväksi. Yksi tällainen toinen huomio, mikä mun mielestä oli mielenkiintoinen Peter Seliksonin esittämänä, niin oli se, että kun puhutaan paljon EU:ssa, niin näistä velkautumisasteista ja Välimeren maiden velkautumisesta ja esimerkiksi Italiasta, hän muistutti siitä, että BKT:hen nähden niin yksityisellä sektorilla on niin kuin 300% lyhytaikaisia talletuksia, kun valtiolla on 140% velka. Ja sitten toki yksityisellä puolella on myöskin niin kuin 30% BKT:hen nähden velkaa, mutta kun sä ynnäät nämä kaikki yhteen, niin Italian niin kuin sekä julkisen että yksityisen talouden velkaisuusaste, niin Italia on kuitenkin selkeästi plussalla. Ja Peter Seliksonilla oli siinä mielessä mun mielestä hyvin mielenkiintoinen pointti siitä, että kumpi on pahempi, se, että valtio on velkaantunut vai kuluttajat ovat velkaantuneet. Et siinä mielessä, niin jos vertaa Suomeen, niin täällä on kaikki velkaantuneet. Ja kuitenkin kansantalous koostuu sekä julkisesta että yksityisestä puolesta, niin kai sitten niin on ihan niin kuin mielekästä niin kuin laskea nämä molemmat keskenään yhteen ja katsoa, että mikä se niin kuin talouden kokonaisvelkaisuusaste on. Ja tässä vertailussa niin Suomi häviää tulle menneen Italialle. Et se on niin kun, se oli mun mielestä niin kun ihan ansioitunut huomio sikäli, että kun me nyt täältä pohjoisesta potkitaan ja rakitetaan noita Välimeren maita ja varsinkin näiden uuteen elvytyspakettien ja muiden tahosta, niin vaan tällainen huomio on hyvä laittaa merkille. No, Jenkkien pressavaalithan on tässä ihan nurkan takana, ja se on lähtökohtaisesti ainakin heiluttanut markkinoita. Ei välttämättä suuntaa tiedä, mutta mitä veikkaat, Lepikkö, mitä tällä kertaa käy? No, tällä hetkellä näyttäisi ainakin siltä, että mielipidekyselyiden mukaan Biden on johdossa. Tosin hyvä muistaa, että mielipidekyselyt ei ole kertonut sitten välttämättä totuutta vaalituloksesta, muun muassa viime vaaleissa. Muistan myös Brexitissä, tämmöiset mielipidekyselyt oli väärässä siitä äänestyksen tuloksesta. Että pitää ottaa se huomioon tuossa omissa arvioissa siitä, että mikä se lopputulos tulee olemaan. Et tässä on viimeiset viitisen viikkoa nyt meneillään vaaleihin, että muistaakseni 3. päivä marraskuuta äänestetään, ja mielenkiintoista nähdä, että mitä tässä tapahtuu ennen sitä. Moni markkinatoimija odottaa aika paljon volatiliteettia tähän ennen vaaleja sekä ehkä vaalien yhteyteen kanssa, koska tosiaan ei ole varmuutta siitä, että kuinka helposti Trump luopuu vallasta, mikäli Biden voittaa vaalit. Ja siihen on valmistauduttu monilla eri tavoin. Esimerkiksi Jenkki Futuripörssi on laajentanut näitä limit up, limit down
rajoja, mihin tuossa jo keväällä totuttiin, että kun tietty määrä prosentteja ollaan laskussa ennen jenkkimarkkinan avaamista, niin futurit laitetaan kiinni, näitä rajoja on nyt tosiaan laajennettu, ja silloin viime kerralla, kun Trump voitti, niin silloinhan oltiin kanssa limit down -tilanteessa, eli -5%. Nyt se on laajennettu tuonne -7 tai +7% se rajoite. Myös vakuusvaatimuksia on eri välittäjät kasvattaneet, eli tosiaankin varaudutaan laajasti siihen, että tullaan näkemään paljon volatiliteettia tässä seuraavien viikkojen aikana, ja siitä on ollut niin paljon puhetta, että sitä tullaan näkemään, ja moni markkinatoimija on myös kommentoinut sitä, että ennen vaaleja ei nyt kannata mennä ostamaan näitä riskisiä osakkeita, että sitten vaalien jälkeen, kun tulos on selvä, niin kannattaa tehdä näin. No, tämmöinen kontra ja mieli alkaa miettimään jo heti tässä vaiheessa, että jos niin kuin oletetaan jotain tämmöistä, niin luultavasti parempi aika ostaa niitä osakkeita nyt ennen vaaleja, eli ikään kuin fronttaa näitä kaikkia vaalien jälkeen ostoksille tulevia tahoja. Oma näkemykseni siitä, että tämä on nyt kovin tiedossa, että tässä odotetaan paljon volatiliteettia, niin voi kääntyä siihen, että se ostopaikka onkin nyt ennemmin kuin myöhemmin. Sä kyllä tykkäät olla aina eri mieltä kaikesta, mitä muu markkina on. Mitäs toinen Jukka ja Martin, olette sitten samalla linjoilla Lepikön kanssa vai onko teillä erilainen näkemys näistä pressavaaleista? No, mun mielestä markkinoille ei ole itseisarvoisen tärkeää, kuka voittaa vaalit, vaan se, että se valta vaihtuu sujuvasti, että jos me elettäisiin marraskuu ja joulukuu erilaisten riitojen ja äänten uudelleenlaskentojen ja korkeimman oikeuden niin kuin vetoamusta ja muiden maailmassa, ettei markkina tietäisi, miten tulee käymään, niin se on ehkä se pahin skenaario, mutta se, että onko se Biden vai Trump, joka valitaan, niin en mä näe, että tässä talouden kasvunäkymä sen takia heilahtaa, mutta sen takia se voi heilahtaa, jos tulee sekasorto. No, se on juuri näin, ja tämä just, että tämä epätietoisuus, että ei sitten tiedetä, että miten presidentinvaalissa kävi, että se ei ole niin kuin election day, vaan se on election weeks tai months, niin se on niin kuin se niin kuin pahin myrkky markkinoille, ja sitten siitä niin kuin presidentistä voi olla monta mieltä, mutta on tosiaan sellaisia ääniä myöskin kellossa, että silleen niin kuin the market doesn't give a flying F niin kuin siitä, että kuka siellä on puikossa. Että se, mikä on niin kuin tärkeämpi, että mikä se dynamiikka on niin kuin Valkoisen talon ja se, niin kuin senaatin ja edustajanhuoneen välillä, että jos siellä on Biden valittu presidentiksi ja republikaanit voittaa enemmistön niin kuin kongressissa, niin kauttaaltaan, niin silloin nämä niin kuin vaikutukset esimerkiksi tällaisessa tilanteessa, niin ei ole paljon väliä, niin kuin kuka siellä on presidenttinä, koska ei siis saa mitään aikaiseksi. Ja sitten vastaavasti, että jos okei, että demokraatit saa sen senaatiin, mutta ei edustajanhuonetta, niin mitä sitten, niillähän on nyt edustajanhuone ja sitten republikaanilla senaatti. Nämä muutkin senaatin ja edustajanhuoneen valta-asetelma on myöskin oikeastaan melkein tärkeämpi kuin se presidentin valitseminen, tai kuka siellä on presidenttinä. Joo, hyvin summattu molemmilta, eli tosiaan se on se epävarmuus nimenomaan, mistä markkina ei tykkää, ja jos tulee jotain yllätyksiä, niin siihen markkina yleensä reagoi. Loppupeleissä ja pitkässä juoksussa sillä tosiaan ei ole ihan valtavaa merkitystä yleensä ollut, että kuka se todellinen jenkkien presidentti sitten loppupeleissä on. Ja tärkeämpää on ehkä just se, että tosiaan siellä pystytään tekemään päätöksiä, ja se nimenomaan riippuu aika paljon siitä, että mitkä puolueet näitä eri edustajahuonetta ja kongressia hallitsee, kuka se presidentti on. Ja nyt kun ollaan vielä tämmöisessä vaikeassa taloustilanteessa, niin niitä päätöksiä pitää saada tehtyä siellä. Ja vielä voisi lisätä ehkä sen, että syy, miksi markkinat periaatteessa on, niin kun tykkää vähän enemmän Trumpista, niin on se, että Trump on järjestänyt tällaiset veroaleet ja dereguloinut Yhdysvaltoja sillä tavalla, että niin kuin kukin saa tehdä vähän mitä huvittaa, ja kapitalismi, kun päästetään vapaalle, niin sehän on niin kuin osakemarkkinoiden kannalta hyvä asia, ei välttämättä yhteiskunnan kannalta sitä, mutta niin kuin nyt tässä yhteydessä puhutaan niin kuin osakemarkkinoista. Ja näin ollen, jos Biden sinne tulee, niin on lähes varmaa, että jos hänellä on
on mitään sanottavaa asiaa, niin verot nousee varsinkin niin kuin rikkaammalle ääripään edustajille. Se on niin kuin lähestulkoon varmaa. Mut sitten sitten energiayhtiöille tulee ongelmia, mutta sitten toisaalta niin on just nämä niin kuin ESG-tyyppiset aloitteet ja yritykset, niin niillä taas saattaa olla niin kuin myötätuulta. Et se ei ole niin kuin, se Bidenin niin kuin huonous osakemarkkinoille ei ole ihan mustavalkoinen myöskään. Meillä on myös tämä Q3-tuloskausi tässä tuloillaan, ja se totta kai kans heiluttaa markkinaa omalta osaltaan. Minkälaiset odotukset sulla on, Oksa Harju, tästä? No ehkä lähdetään markkinaodotuksista, miten mä niitä tulkitsen, niin markkinahan ajattelee nyt, että huhti-kesäkuu, eli kakkoskvartaali, olisi tämän koronakuopan pahin kvartaali, ja tästä eteenpäin sekä liikevaihtotrendi että tulostrendi, niin jos eivät nousuun käänny, niin kuitenkin se laskuprosentti viime vuoteen nähden maltillistuisi, ja mennään Helsingin pörssiin, niin Q2-tuloskaudellahan 7 suuryhtiötä jätti kokonaan tulevaisuuden ohjeistuksen antamatta. Mä uskon, että nyt aletaan nähdä paremmin sekä loppuvuoteen että myös jopa ensi vuoteen. Todella vähän nähty mitään negatiivisia varoituksia, jos lainkaan nyt loppukesän alkusyksyn aikana, vaan pikemminkin ollaan nähty viestejä, että talous on vähitellen elpynyt ja tietynlainen patoutunut kysyntä, joka keväällä muodostui, niin sitä on lähdetty purkamaan sitten eri toimialoilla kiihtyvässä määrin. Mä uskon, että tässä tavallaan nähdään liiketoiminnan asteittaista kohentumista, mutta samaan aikaan, kun me katsotaan kurssikehitystä, että markkina on jo hinnoitellut maaliskuuhun nähden 50% kurssinousulla sitä elpymistä, niin mä en sano, että tämä suoraan johtaa mihinkään kurssinousuun, vaan tämä on paljolti jo hinnoissa. Että enemmän näen vaaramomenttia Q3:lla siinä, että jos näkymiä ei vieläkään anneta ja jos epävarmaksi sanotaan myös ensi vuotta, joka siis totta kai ensi vuosi on epävarma, mutta jos se on yhtä epävarma kuin tämä vuosi, niin se voisi olla myrkkyä. No mites toinen Jukka? Mitäs mieltä sä oot tästä Q3-tuloskaudesta? Odotatko positiivisia vai negatiivisia yllätyksiä? Mun mielestä ne odotukset, mitä tuohon Q3-tuloskaudelle on ladattu, niin on aika matalat. Eli uskon, että moni yhtiö on päässyt jo lähes täyteen höyryyn tuolta koronapohjista ja palaamaan sitten työmaalle tai ainakin avaamaan liikkeitä ja näin edespäin. Eli talous on päässyt selkeästi käyntiin ja tuloskauden odotukset on niin mun mielestä alas poljettu, että odotan, että samalla tavalla kuin Q2, niin nähdään selkeästi enemmän noita tulosyllättäjiä kuin tulospettymyksiä. Ja uskoisin, että tästä ollaan nyt tosiaan saatu vähän esimerkkiä tuolta Helsingin pörssin puolelta, eli ollaan nähty paljon enemmän tämmöisiä positiivisia tulosvaroituksia kuin negatiivisia, ei ole tainnut tulla nyt oikeastaan ollenkaan. Ja uskon, että siinä mielessä tuloskaudella voi olla kursseja tukeva vaikutus, mutta se tuloskausi osuu nyt tuohon aika mahdollisesti turbulenttiin aikaan, että niitä raportoidaan just siinä presidentinvaalien molemmin puolin noita suurimpia yhtiöiden tuloksia, että mielenkiintoista nähdä, että mikä se yhteiskombinaatio sitten on. Okei, eli selkeästi on niin kuin epävarmuutta ilmassa, jäädään jännityksellä odottamaan, mitä tässä loppuvuodesta oikein tapahtuu. Ja jotkut on ehkä saattaneet huomata, että Lepikkö lopettaa Nordnetilla työnteon, mutta se ei vaikuta siihen, etteikö me tehtäisi enää näitä videoita. Eli Titanien taistokin jatkuu ihan normaalin tapaan. Tässä on positiivisena puolena se, että Lepikkö pystyy jatkossa myös tekemään päiväkauppaa enemmän kuin mitä nyt, koska nyt on ollut tämä kuukauden sääntö. Haluatko sä Lepikkö itse kommentoida tätä vielä? Joo, tosiaan hienoa päästä palaamaan tuon oman intohimon pariin ja alkaa tai jatkaa hommia täyspäiväisenä päivätreidaajana. Mutta tosiaan myös hienoa on se, että pystyy jatkamaan hänen sisältöjen tekemistä ja voidaan jatkaa täällä muiden Titanien kanssa keskustelua sekä sitten Tradescapin puolella aktiivisemman kaupankäynnin opiskelua. Mutta tosiaan hyvä juttu, että pääsee nyt näyttämään myös sitten niin kuin oman tekemisen kautta sitä, että kuinka sitä aktiivisempaakin kauppaa todellisuudessa tehdään. Jes, jäädään jännityksellä odottamaan sitäkin. Mutta tämä oli tässä taas tällä kertaa. Kiitoksia katsojille, kiitoksia Titaneille. Muistakaa lätkästä peukku, pistäkää kanava tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään ensi kerralla. Morjens.
Jeppis. Eikö tämä nyt ollut vähän niin kuin tässä? Ei ole kellään enää mitään. Kaikki on tyytyväisiä. Joo, mä haluan vaan sanoa, että musta tämä on hyvä, äärimmäisen, ehkä meidän paras formaatti. Munkin mielestä. Musta on kivaa jutella teidän kanssa, kuulella teidän mielipiteitä. Sehän tuli mainospätkäkin sitten. Niin to voi laittaa tuota siihen blooperiksi. Jep, sinne loppuun. Bloopers. No niin, jatketaan. Kiitos kaikille, moi.